ενεργό κόλλημα με όλη αυτή τη στιγμή. Έργε με ράμα το οποίο το ξυνεί. Όλα αλλά τα σιλάξω σα. Έρα μία βαπάθεια με Ιησούς Χριστός με όλη αυτή τη στιγμή. Αν πήλε ύμερστα. Αν πήλε νεύρυτα όλα. Έρα νεύρυτα τα βάσταν πρόβλημα. Γιατί σε μόνοστου μέσα λίχαξεξε. Όιμαξε το τόνεξι. Είμαι σε εσύ, αμήν. Αμήν. Νyt mennään neljänteen aiheeseen, joka liittyy tähän sarjan Jeesus opettajana. Mitkä vaikuttaa siihen, että ymmärrämme hänelle, kykenemme ymmärtämään hänet tavallaan oikein tai ainakin lähes oikein. Jotkut ymmärrät, se on jotkut asiat täysin selkeä, että ei ne vaadi semmoista suurtakaan miettimistä. Joku vaatii niin kuin sen hahmottamisen. Nyt hyvin tärkeää on katsoa se, mitä Jeesus itse tavallaan ajattelee itsestään. Vaan hän puhuu siellä selvästi suhteesta isään ja kuinka he ovat yksi ja monista tämmöistä asioista. Mutta mä puhun semmoista asioista, miten ikään kuin kun Jeesus tuli siihen maailmaan, mistä me puhuttiin, siihen henkisen, siihen äärettömän niin kuin tiukkaan tilanteeseen, missä oltiin, ja kaikkeen siihen, mitä siellä niin kuin tapahtui, ja mitkä vaikutti siihen, miten hänet ymmärtää, ja miten hän puhuu, ja kuinka tulenarkas se oli. Niin tärkeää on niin kuin tajuta se, että miltä mieleltä, siis minkälaisesta ikään kuin jousesta se puhe tai se ammuksen, se puheen nuoli lähtee. Ja silloin eräs tapa tarkastella asiaa on se, että me katsomme, miten Jeesus identifioitui ikään kuin vanhan testamentin suhteen. Mitkä siellä oli ne, mitä hän nosti? Ja mitkä siellä on ne, mitä me muut nostamme? Nyt mä vielä toistan tämän. Ja täällä on tullut esille, että vanhassa testamentissa on tavattoman paljon niin sanottuja messiasennustuksia. Puhutaan, kun Messias tulee, mitä hän on, mitä hän tekee ja kaikkia näitä asioita ja siihen liittyviä tämmöisiä juttuja. Ja niitä on siis alkaen luomiskertomuksesta, jotta juutalaiset itsekin tulkitsevat messiasennusteiksi. Sitten kun Jeesus oli tullut, niin kristityt opettajat alkoivat näkemään asioita ja tulkitsevat messiasennusteiksi. Kun nyt on olennaista oikeastaan se, mitä Jeesus itse näki, mihin hän ikään kuin itse nojautui. Ja nyt mielenkiintoista on se, että mitä me opetamme messiasennustuksina, niin ei hän niihin moneen ajosaan niin kuin tukeutu. Vaan hänellä on tavallaan semmoinen oma maailmansa tai semmoinen oma tukikeppi tai semmoinen aate maailma, mistä käsin hän toimii. Tämä on sen takia tärkeää, että tämä antaa tavallaan semmoisen perusvärityksen kaikille hänen puheelleen. Kaikille mitä hän on puhunut, mitä hän on sanonut, niin tämä värittää. Koska tämä ikään kuin antaa siis sen sellaisen soundin musiikki maailman ihmiset ymmärtää, kun on soundista kysymys. Se on joku semmoinen kaiken kattava läpitunkeva musiikillinen olemus siinä kokonaisuudessa tai siinä laulajassa tai niissä esittäjissä. On niiden soundi. Ääni. Mutta se on enemmän tämä sana. Niin tämä mikä on se Jeesuksen ääni? Nytten Jesajan kirja, tämänkin mä nyt toistan, mutta vielä täsmällisen. Jesajan kirja on sellainen kirja, että se on tavallaan kaksiosainen kirja. 39 ensimmäistä lukua, ne ovat semmoista profetaalista semmoista niin kuin, sanoisiko tämmöistä niin kuin tuomion henkistä ja varoituksen henkistä ääntä, hyvin vahvasti. Ja sitten luvussa 40 se tavallaan se ääni muuttuu kokonaan. Siitä alkaa lohdutuskirja ja sitten lohduttakaa minun kansani ja se tulee tämmöinen lohdutuksen ääni. Ja ne ovat tavallaan kaksi erilaista ääntä. Ja profeetta
yleensä Jumalan profeetta toimi tällä tavalla ennen kuin tapahtui jotakin. He varoittivat ja puhuvat tuomion sanoja. Sitten kun oli tapahtunut, niin se kääntyi se ääni siinä kellossa ja ne alkoi lohduttaa. Siis Jumalan profeetta. Ihmisprofeetta toimii sillä tavalla, että kun hän ennen kuin tapahtuu jotain, jos hänellä on tieto, mitä tapahtuu, hän julistaa, jos te ette näin, te voitte näin, niin tapahtuu näin. Ja sitten kun se kaikki tapahtuu, niin sitten hän sanoo, mitä minä sanoin teille? Miksi ette usko? Se tulee sitten, että minähän sanoin teille. Mutta Jumalan profeetta on siitä erikoinen, että hänellä niin kun se muuttuu, se tulee silloin paljastuu, ei se, että se voiton riemu, että minä olin oikeassa, vaan se kärsimys siitä, että voit, että raukkoja teille kävi sittenkin näin, niin sitten alkaa se lohduttaminen ja mennään lähelle ja yritetään se jäljelle jäänyt osa ikään kuin nostaa jaloillensa taas. Ja tämä näkyy sitten sit profeettakirjallisuuden läpi sellainen aika selkeänä juonteena. Ja nyt jos Jesajan kohdalla se sivun kääntöpiste on kohdassa 40. Ja nyt Jeesus, kun viittaa vanhaan testamenttiin suhteessa itseensä, hän viittaa nimenomaan tähän lohdutuskirjallisuuteen. Pääasiassa lohdutuskirjallisuuden äänen paine, profeetta alkaa lohduttaa Jumalan tahdosta ja puhumista. Ja siellä mitä puhutaan, niin ne ovat ne Jeesuksen tavallaan äänen painot hänen opetuksessaan, suoranaiset opetukset. Mennään hänen ytimeen ihan kokonaan. Ja nyt Jesaja 41 alkaa tällä tavalla. Siis luku 40 ja 1. Lohduttakaa minun kansaani, sanoo teidän Jumalanne. Puhukaa lempeästi Jerusalemille ja julistakaa sille, että sen vaivan aika on päättynyt ja sen synti, velka on sovitettu. Se on saanut Herran kädestä kaksin verroin kaikista synneistään. Tästä kohdasta muun muassa Messiasta aletaan puhumaan, että hän on lohduttaja Menahem. Sitten tulee sana, mihin nimi Menahem, se Menahem Begin. Lohduttaja. Toinen, mikä siitä nousi hyvin voimakkaasti esille, ja noista lohdutuskirjoista tulee semmoinen, kun Jeesuksen Messian nimestä aletaan sanomaan, että se on semmoinen kuin Hanina, eli armahtaja. Armahdus Hanna. Harri sai kaverin, nyt on Hanna. Se oli Hanna. Raamattu, sitten se armahtaja. Ja nämä ovat ne jutut, mikä ovat siellä Jeesuksen opetuksen semmoisen niin kuin pohjavirveet. Nämä on ne, mistä käsin hän ikään kuin, varsinkin kansalle puhuu. Niin hän lähtee näistä aatoksista läpi. Toinen korintolaiskirjan luku 1, jakeet 3 ja 4. Paavali kirjoittaa mielenkiintoisesti lohduttamisesta. Ylistetty olkoon meidän Herramme, Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, laupeuden Isä ja kaiken lohdutuksen Jumala. Hän lohduttaa meitä kaikissa ahdistuksissamme, että me sillä lohdutuksella, jolla Jumala meitä itseämme lohduttaa, voisimme lohduttaa niitä, jotka ovat kaikenlaisissa ahdistuksissa. Niin kuin nyt on sanottu monet kerrat, hebrean kieli on kuvaki. Se välittää kuvan ennen kuin se välittää tavallaan asian käsitteellisyyden. Koska se kuva puhuu enemmän. Ja nyt kun puhutaan lohduttajasta ja lohduttamisesta, niin siellä nimenomaan puhutaan kuvasta. Ja se kuva on seuraavanlainen. Reino tulee nyt minun kanssa tänne näin. Ei ole huono kuva, Reino. Älä nyt ala ollenkaan sanomaan. Nyt meillä on tämmöinen Reino tässä. Reino on nyt niin kuin kuka vaan meistä nyt täällä on. Reino on nyt tässä vielä
Vielä enemmän hän on Israelin kansa, myös siinä samalla hän nyt kuvaa tätä kansaa. Ja sitten ja sitä, mistä Paavali kirjoittaa, lohduttakaa sillä lohdutuksella toisia, millä teitä on lohdutettu. On nyt tästä Menahemista, tästä lohduttajasta, tästä Messiasta on kysymys. Ja Messian omista, eli hänen uskomista, opetuslapsista ja uskomista. Nyt lohduttaminen siis on kuva. Se kuva on tällainen. Onneksi meillä on kuvaaja, niin hän saa sitten kuvaa tästä talteen. Tämä lohduttaa-sana tarkoittaa hebrean kielessä kahta asiaa. Ensimmäinen asia, se tarkoittaa vierelle tulija. Jos se käännetään suomeksi, se tarkoittaa vierelle tulija. Lohduttaja on vierelle tulija. Eikä mitään muuta. Siis lohduttaminen tarkoittaa vierelle tulemista. Kun Jumala lähettää kansallensa lohduttajan, Messiaan, se tarkoittaa, että Jumala lähettää kansansa vierelle lohduttajan. Ja lohduttaminen suurimmilla, siis niin parhaimmilla, niin kuin tämän inhimillisen tasollakin parhaimmilla lohduttaminen on vierellä olemista. Ja oikeat lohduttajat tietää, että ei tarvita muuta. Ei tarvita sanoja. Ei pidä puhua. Monet meistä on ihan sekaisin, kun tietää, että kaveri on vaikka surussa tai ahdistuksessa ja tarvitsee lohdutusta. Niin me emme uskalla mennä vierelle, kun me pelkäämme, että me emme tiedä, miten me ollaan siitä. Me emme uskalla mennä vierelle, kun me pelkäämme, että se tarttuu minuun. Se on pöpö, joka tarttuu minuun. Ja me jätämme omien pelkojen tähden tavallaan sen lohdutettavan yksin. Ja nyt Ransa, lohduttaja, joka tulee sen tuolle, hän tietää olevansa niin vahva, että se ei tartu minuun, enkä minä säysinaan. Tiedätkö, mikä on empatian ja sympatiasanojen ero? Ne on sellaisia psykologisia termejä. Sympaattinen ihminen on sellainen, kun joku tipahtaa sinne monttuun, niin se on siellä yksin, niin sympaattinen hyppää sinne ja sitten on molemmat montussa. Empaattinen on semmoinen, joka tulee sinne montun reunalle ja antaa kätensä ja nostaa sen siitä montusta pois. No joku viisas on näitä rakentanut niitä eroja, ei se ihan näin mene todellisuudessa. Nyt lohduttaminen tarkoittaa sitä, että tullaan toisen viesille. Kun Paavali puhuu toinen toistemme lohduttamista, hän käyttää prikulleen samaa kuvaa, mistä aina testamentti käyttää. Lohduttajasta, ei yhtään mitään erilaista. Se on vierelle tulimista. Ja nyt kun toisen vierelle tullaan, siinä ei tarvitse osata sanoa mitään. Ei yhtään mitään. No huvittaa. Minä olen Saksassa lohduttamassa yhtä miestä pitkään aikaa. En osannut sanakaan saksaa, mutta se puhui mulle kuin papukaija yhdeltä päivänä. Kertoi sitten Otto äitille, että kyllä puhakka on hyvä tyyppi. Se niin ymmärtää ja kuulee kaikki. Mä olin vaan hänen kanssaan. Se asui meidän alakerrassa siellä, missä ne asuivat. Mä olin hänen kanssaan. Minä kun opiskelin sille joskus sillä aikana sillä jossakin, niin Santara Ristomeli opetti, mitä on lohduttaminen. Hän opetti näin, sanoi, että keitä termospullollinen kahvia, jos toinen juo sitä, mene sen toisen luokse ja ole hiljaa. Ole hiljaa. Siinä olennaisinta lohduttamisessa on läsnäolo. Tulla läsnä. Ja nyt kun Jumala lohduttaa kansansa, niin mitä hän tekee? Hän tulee läsnä, luokse. Siitä se on. Tämä lohduttamisen se tarkoittaa myös toista asiaa. Se tarkoittaa siis tätä näin tulla niin kuin näin lähelle. Ja toinen, mitä se tarkoittaa, ottaa syliitä. Ottaa syliitä. Meillä alkaa tämä pätki. Meillä on välissä jotain.
ottaa syliin. Ajatelkaapa pientä lasta. Miten te lohdutatte pientä lasta? Joka aivan, aivan sekaisin. Te otatte syliin. Ja mitä enemmän hän potkii ja taistelee vastaan, sen lujemmin te puhdistatte itseenne. Sitten te tiedätte, että peli on voitettu, kun sitä teidän läheltä kuuluu semmoinen... Lohduttaminen on taas syli. Nyt kun Raamatussa puhutaan lohduttajasta, Messiasta, johon Jeesus itse itsensä samaistaa, ja kun Paavali puhuu meidän lohduttamisesta, niin hän sanoo, että niin kuin Jumala on teitä lohduttanut, niin tekin lohduttakaa toinen toistanne. No miten Jumala on meitä lohduttanut? Hän on lähettänyt Messiaan meidän vielä. Joskus ottamaan syliin. Sillä tavalla tekin lohdutakaa toisen. Tämä ei varmaan kuulu suomalaiseen käännökseen, mutta johonkin käännökseen se kuuluu. Kiitos. Nyt tämä on se kuva kaiken täällä takana, mistä tässä Raamatussa puhutaan. Minä olen, siis Jesaja 51 sanoo 12 näin. Luepa sen. 51:12. Minä olen teidän lohduttajanne. Mikä olet sinä, joka pelkäät kuolevaista ihmistä? Ihmislasta, jonka käy kuin ruo on. Nyt. Minä olen teidän lohduttajanne. Tielle tulija. Profeetta tai joku muu tulee opettamaan, neuvomaan, tohumaan ja näin. Lohduttaja ei tee sitä, koska hän on yksi tehtävä olo mielellä. Nyt sitten kun Jeesus pitää ensimmäisen puheensa, semmoinen joka on meille taltioitu, tämmöinen Nasaretin synagogan saarna, Jeesus pitää sen, niin tämä on tavallaan niin kuin hänen ohjelmajulistuksensa. Ja tässä ohjelmajulistuksessa hän yksinkertaisesti kertoo sen, mitä varten hän täällä on. Ja tämä pitäisi kerran vuoteen saada ainakin tämä kohta. Että se muistus on mieleen. Se menee näin. Se on Luukkaan evankeliumissa luvussa 4 jakeesta 16 eteenpäin. Luukas 4 jakeesta 16 eteenpäin. Jeesus tuli Nasaretiin, jossa hän oli kasvanut, ja meni sapatin päivänä tapansa mukaan synagogaan. Hän nousi lukemaan, ja hänelle ojennettiin profeetta Jesajan kirja. Avattuaan kirjakäärön, hän löysi kohdan, johon oli kirjoitettu: Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Hän on lähettänyt minut julistamaan vangitulle vapautusta ja sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen ja julistamaan Herran suosion vuotta. Hän kääri kirjan kokoon, antoi sen palvelijalle ja istuutui. Kaikkien synagogassa olevien katseet kohdistuivat häneen. Silloin hän alkoi puhua heille. Tänään tämä Raamatun kohta on toteutunut teidän korvien ja kuulen. Kaikki antoivat hänestä hyvän todistuksen ja ihmettelivät niitä armon sanoja, jotka hänen suustaan lähtivät. He sanoivat, eikö tämä ole Joosefin poika? Nyt me ollaan tähänkin täällä viitattu, mutta nyt mä haluan tämän käydä niin kuin oikein kunnolla avata, koska tämä aina toistuu. Ja koska se toistuu tässä minunkin opetuksessa, pitää avata joskus ihan oikein kunnolla, että ymmärtää miksi. Nyt synagoga-järjestelmä oli sellainen järjestelmä, että pääjumalan palvelus tapahtuma oli Jerusalemissa, Jerusalemin temppelissä. Ja sitten se rakensi näitä synagogia, joka jäi sitten, kun Jerusalemin temppeli tuhoutui, niin tämä vahvistui, tämä synagogajärjestelmä. Se on nyt voimassa tänä päivänä. Se vahvistui vielä enemmän, mutta se oli Jeesuksen aikana voimassa. Se oli siis tämmöinen, se oli niin kuin kirkko siellä omalla paikkakunnalla, mutta se oli myös enemmän kuin kirkko. Siellä tapahtui kaikkien muukin opetus ja tämmöinen toiminta, mitä siellä oli. Nyt synagogasta tuli koululaitos sitten. Tiesittekö, että juutalaiset on ensimmäinen järjestäytynyt yhteiskunta, josta yhteiskunnan rahoituksella ja määräyksellä lapset laitettiin kouluun, myös tytöt poikien kanssa.
Se oli just sen temppelin sen jälkeen 100 vuotta sitten, kun joutui maapakoon, niin ne tajusivat, että heillä ei ole mitään muuta. Siis heidän täytyy oppia. Hän teki koululaitoksen. Ja sitä kautta esimerkiksi Eurooppaan on tullut koululaitos ja sivistys. Juutalaiset oli ensimmäinen järjestäytynyt tämmöinen niin kuin koululaitos. Nyt Jeesus pitää täällä puheen. Hän on tullut vieraaksi sinne synagogaan. Käydään vielä läpi. Synagoga Jumalan palveluksessa, niin kuin näissä vanhoissa kirkoissa tänä päivänä Suomen luterilaisessa kirkossa, siellä luetaan ennalta määrätyt tekstit. Synagoga järjestelmässä 6 kertaa. Siinä on 6 tekstiä. Ne on ennalta määrätty ne tekstit, jotta voidaan taata varmasti, että käydään vuoden aikana läpi tavallaan kaikki ne olennaiset, ettei jäädä suttaamaan esimerkiksi saarnaajan mielipuheisiin. Siihen ei ole varaa tässä systeemissä. Se on pakko mennä. Minä olen saarnaan luterilaisessa kirkossa. Se on päivän evankeliumiteksti, tykkää tai ei. Mutta sillä taataan tämä näin, että esimerkiksi kirkossa, että käydään koko Jeesuksen niin kuin elämän läpi vuoden aikana. Ja silloin 3 vuosikertaa, niin ne käydään 3 eri tekstiryhmityksen kautta. Ja nyt kun synagoga järjestelmässä Jeesuksen aikana oli tämä, että ei siellä lueta mitään vaan siellä luetaan mitä on määrätty luettavaksi. Ja sitten 6 lukijaa lukee. Mutta jos on tällainen vieraileva tunnettu rabbi, opettaja, joka on meillä täällä vieraana, hän 7:ntenä saa sellaisen erikoisoikeuden, että hän saa lukea, mitä hän haluaa. Ja tässä tapahtuu juuri niin, että Jeesukselle annetaan profeetta Jesajan kirjasta, riippuu käännöksestä, minkä mukaan me menetään. Hän siis löysi tämän, hän etsi tämän, näin. Todellisuus hän siis etsi sieltä kohdan ja luki sen kohdan. Ja tämä kohta täsmällisesti ottaen on Jesaja 61:1. Ja se menee näin. Herran henki on minun päälläni, sillä Herra on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille. Hän on lähettänyt minut sitomaan särjettyjä sydämiä, julistamaan vangituille vapautusta ja kahlituille kahleiden kirkuamista, julistamaan Herran suosion vuotta ja meidän Jumalamme koston päivää. Hän on lähettänyt minut lohduttamaan kaikkia murheellisia, panemaan Sionin murheellisten päähän juhlapäähineen tuhkan sijaan, antamaan heille iloöljyä murheen sijaan ja ylistyksen viitan masentuneen hengen sijaan. Ja heitä kutsutaan vanhurskauden tammiksi, Herran istutukseksi, hänen kirkkautensa ilmoittamiseksi. Nyt mä teen pari tämmöistä, mitä nämä on, kun me tehdään tässä sivujuttuja. En ole varma, oliko 7, vaan oli 5. Sanaa, jotka kaikki on käännetty suomen kielessä sanalla kostaa. Ja yksikään näistä ei tarkoita kostamista. Että ei se niin, siis suomalainen Raamatun Jumala on hirvittävä kostomaalainen Jumala. Se johtuu meidän kääntäjistä. Siellä on, muistaakseni 7 sanaa, jotka ovat kaikki käännetty sanalla kostaa. Mä en pysty sitä tarkistamaan, kun mulla on se vanha Raamattu, jossa mulla on nämä tiedot. Se on niin heikossa kunnossa, että sitä ei voi vielä kuljettaa mukana, kun se jää aina palapalalla joka paikkaan. Niin 7 sanaa, tarkoittaa pääasiassa ne sanat siellä tarkoittaa maksaa, tasata, oikeuden tapahtuminen. Herra tasaa asiat. Herra maksaa asiat, Herra saattaa tasan asiat, Herra saattaa oikeuden tapahtumaan. Yksikään näistä ei tarkoita sitä suomalaista kostamista. Ei yksikään. Herran on kosto. Se ei ole todellakaan se kosto, vaan se on oikeus. Herran on oikeus. Herra tasa antaa oikeuden tapahtua.
Sitä se tarkoittaa. Mulla oli joku toinenkin, on toinen. Mennään nyt taas teologian puolelle. Mä aina tätä kiusaan tämmöisillä teologian maailman asioilla ja Raamatun tutkimusmaailman asioilla ja tämmöisillä, onko tutkimuksesta, onko Raamattu totta vai ei. Ja nyt meillä on jälleen yksi namupala tässä edessä. Nimittäin, jos te luette tarkkaan, ja, mutta nyt ette sitä tee, uskotte minua. Kotona kun te luette tarkkaan, niin huomaatte, että tämä Luukkaan evankeliumin 4. luvun siteraus Jesaja 60:1:1, se ei ole täsmällinen. Sitä on muutettu. Ja sitten kun te oikein tarkkaan luette, niin te huomaatte, että tästä Luukkaan evankeliumissa siinä on jätetty jotakin pois Jesaja 61 ja otettu tilalle sieltä sivusta jotakin muutalaista, löytyy yhden Raamatusta, psalmista Jesajasta. Se on jotain jätetty pois, otettu tilalle ja yhdistetty se, jolloin se ei ole eli, se on eri kuin se alkuperäinen pikkusen. No. Nyt teologian tutkimuksen maailmassa tässä on ollut yksi kohta, jolla on todettu, että ei tämä voi olla aitoperäinen ja alkuperäinen, koska tämä on väärin siteerattukin. Jos tämä on aitoperäinen ja halutaan siteerata vanhaa testamenttia, niin se siteerataan ainakin oikein. Tämmöisen tämä meidän tutkimusmaailma on. Sitten tästä vedettiin pitkät johtopäätökset, että tämä on epäaito. Tämä ei ole alkuperäinen, tämä on myöhemmin kirjoitettu, koska siteerät eivät edes tiedä, miten se olisi oikein pitänyt siteerata. Ja sitten tämä on kenties eri kulttuurissakin tehty. No, kun tämä on aitoperäinen, eihän Jeesus ole voinut olla missään, kun tätä ei ole missään tapahtunut. Ja sitten pisimmälle aina veti ne, jotka sanoivat, että eikö koko Jeesustakaan on ollut. Esimerkiksi arkeologin maailma, se on aivan ihana. Tänä päivänä on kiva mennä Jerusalemissa, voi sanoa, että tästä paikasta on käyty tämmöinen tieteellinen julkaisusysteemi. Ensin tämä löytyi, sitten kun ei löytynyt mitään, todettiin, että sitä on olemassakaan, ettei semmoista ole tapahtunut, kun sitä ei ole olemassa, ja kun sitä ei ole olemassa, niin mitään tapahtunut, ei Jeesustakaan ole olemassa. Ei ainakaan se ollut täällä. Ja sitten kun menee parikymmentä vuotta tai 50 vuotta eteenpäin, sitten kun alkaakin löytymään kaiken, niin sitten pannaan koneeseen uusi paperi ja kirjoitetaan uudestaan. Nyt on löytynytkin se Betesda-laatikko. Ja sitten alkaa taas uusi tarina sitä. Ja näin ne aina muuttuu. No tässä on mielenkiintoinen kohta. Nyt me länsimaalaiset tutkijat, kun meillä on se logiikka, loogisuus, on erinomainen taito, loogisuus. Mutta kun se joskus vähän hämää, meillä on logiikka, joka osoittaa, että tämä on loogisesti väärä siteraus, tämä ei voi olla aito peräinenkään. Ja me tehdään looginen johtopäätös sitten siitä, että se on epäaitoperäinen, ja sitten siellä ripustetaan kaikki muukin epäuskot siihen naulaan. Nyt kuitenkin, nyt juutalaiset, siis huomatkaa, jotka eivät, meidän intressissään ei ole Uuden testamentin evankeliumitekstien tutkiminen, eikä niiden niin oikeaksi osoittaminen. Mutta siellä aina silloin tällöin lipsuu näitä supertutkijoita, jotka ovat siis juutalaisia ja kristittyjä. Niin ne joutuu ottaa joihinkin näihin asioihin kantaa. Ja tässä on yksi tämmöinen juttu, tämä siteraus. Juutalaiset, Gottlieb Klein-nimi alkaa teille olemaan jo tuttu, minä olen sitä pitänyt meteliä niin paljon teille, tai Levi Flusser, suomalainen Kristus Santala, tämä on tuosta samaa ketjua, aivan mies, ketä näitä on tätä samaa ketjua, nämä en minä vaan luen näitä. Niin nämä ja monet muut ovat huomannut, että Luukkaan evankeliumin siteeraus on tapahtunut niin tieten, taiden, juutalaisten, rabbiinien sääntöjen mukaan kuin ikinä vai olla, koska Talmudissa opetetaan, että juutalaisilla rabbeilla oli oikeus live-tilanteessa, siis ei kirjoitustilanteessa. Mutta Luukaspa ei ollutkaan mikään rappi eikä juutalainen. Eikä nämä, jotka säilytetään. Osa oli niistä tietysti.
juutalaisella rabbilla oli oikeus live, eli puhetilanteessa. Ei siis Facebookissa. Puhetilanteessa, siteerata Raamattua sillä tavalla, että se noudatti semmoista perhekuntasiteerausta. Eli sai ottaa vapaasti tuolta Raamatun jakeen ja tuolta osajakeen ja tuolta osajakeen ja liittää ne yhteen, kun ne tavallaan rakensivat samaa asiaa ja ne kuului yhteen. Ja nyt minä sanon tutkijat. Semmiläiset juutalaiset tutkijat. Tämä kohta osoittaa juuri evankeliumin aito peräisyyttä. Mitä sanotaan me länsilaista? Aijana on ristiriitainen. Jokainen historian tutkija tietää, jos meillä on 4 todistusta samasta asiasta ja on prikulle samanlaisia, niin se on hirvittävä epäluotettava. Hylätään heti samankaltaisuuden takia. Sitten jos ne ovat eri kaltaisia, mutta niissä on samoja tiettyjä asioita liittyy, mitä aletaan kuuntelemaan. No, tämä siteraus, mitä me nyt tässä käydään läpi, niin tämä on hyvin alkuperäinen ja aitoperäinen, siis tämmöisen teologisessa mielessä. Nyt me palaamme tänne taas tänne opetukseen. Mutta eikö kivu, tämmöisiä pikku sivujuonteita. No nyt. Mitä nämä ihmiset kuulivat Jeesuksen sanovan? Herran henki on minun ylläni, sillä hän on voidellut minut. Hän on lähettänyt minut julistamaan evankeliumia tai ilosanomaa. Molemmat on oikein käännetty. Köyhille. Ja nyt minä tentän teitä. Mä muistan, että minä olen puhunut. Onkohan minä puhunut? Minulla on sellainen mielikuvapuolista. Ketä on köyhät? Nyt. Kertokaa. Huomaatte, kyllä kertaus on äitien tapa opettaa. Ketä on ne köyhät? Täh? Ei. Mennään järjestyksessä. Siis, kyllä kertaus on opintoja äiti. Köyhä tarkoittaa hebrean kielessä ja niiden korvissa ensimmäiseksi pelastukseen kelpaamatonta. Eikö ollut näin? Se tarkoittaa myös likviditeettiongelmaista, joka tarkoittaa, että on rahoitusongelmia. Ei ole rahaa. Mutta se tarkoittaa ennen kaikkea siis pelastukseen kelpaamatonta suomen kielellä. Ei täytä mittoja. Eikö vain? Sitten on se toinen. Mikä se olisi toinen? Muistatteko? Mitä? Yli 3. Pelastukseen kelpaamaton. Ja sitten muistatteko, kun mä kertoin, paimenet oli pelastukseen kelpaamattomia, kun ne teki sabaattina töitä. Ne teki sabaattina töitä, koska ne paimensi näiden pappien lampaita, joka oli hirveän kova bisnes. Ja Jeesus, kun syntyi, niin enkelit ilmoittivat ensimmäisenä kenelle, että teille on syntynyt tänään vapahtaja. Eli pelastuksen kelpaamattomille. Sitten, toinen heitti. Kiusatut. Se tarkoittaa sanaa kiusattuja. Ja kun nämä ihmiset kuuntelee, niin ne kuulee siellä sanan, että Herran henki on minun ylläni. Sillä hän on voidellut minut, hän on lähettänyt minut julistamaan evankeliumia kiusatuille. Ja siinä ei puhuta Jeesuksen kiusauksesta, että sen Luukkaan evankeliumin luvun 4 alussa kuvataan, kuinka saatana kiusaa Jeesusta. Ei, tässä puhutaan ihmisen kiusoista. Ihmisenä kiusattuna olemisesta. On kahdenlaista kiusata. Muistatko? Ulkoapäin kiusattuna oleminen ja sisältäpäin kiusattuna oleminen. Ulkoapäin kiusattuna oleminen tarkoittaa sitä, että muut kiusaa minua ja kohdistaa minun semmoista painetta. Ja sen hedelmä on pelko.
sitten ne pelkää. Alkaa pelkää paikkoja, alkaa pelkää ihmisiä, alkaa pelkää tilanteita, koska se pelko ottaa myös muotot. Sitten on sisältäpäin kiusattu, ja se sisältäpäin kiusattu tarkoitti sitä, että minussa asuu niitä kiusoja, jotka jatkuvasti pitää minut koulussa, vaikka minä kuinka uskovaisesti pukeudun. Mut täällä minä tiedän toisen maailman. On seksuaalisia kiusoja. On valtaa. On se, että kun me puhuttiin tästä katkeruudesta, niin se liittyy sinne, mitä minä teen näiden kanssa, kun olisi niin kiva. Saadaan taistella kovasti sun sanomisen oikeuden kanssa. Ja sanotaan aivan liian paljon asioita, että ei pitäisi sanoa. Toisin on aivan erikoisen kiusattu suu. Sieltä tulee semmoisia asioita, että ei saisi tulla. Tämä on kiusaaja. Luonne, oma luonne. Trailalaa, minä tunnen tämän kiusaajan hyvin. Nuortensa kanssa on koulussa. Eikä ikä tuo helpotusta. Ei tuo, ei pyhitys, ei ikä, ei mikään. Sisältäpäin kiusattuna oleminen tuo häpeän. Ja nyt mitä Jeesus sanoo itsestään? Minä olen tullut julistamaan evankeliumia kiusatuille ihmisille. Ja tämä koko ajan muovaa sitä maailmaa, jos haluamme ymmärtää Jeesuksen opetuksia, niin aletaan tajuamaan, että mikä oli tavallaan se hänen niin kuin siis se lähtöalusta, mistä se sana lähti. Ja kun me tiedetään sen, niin me tiedetään sen sanan niin kuin tavallaan, että kuinka paljon se on tarkoitettu piikiksi ja kuinka paljon se on tarkoitettu semmoisen karvaaksi iskuksi, vai kuinka paljon se on tavallaan tarkoitettu vaan, että totuus voisi tulla ja auttaa. Lohdutukseksi. Tuosta 4. Mooseksen kirja luku 12 ja 3, nyt minä en viimeksi sitä muista, mutta nyt minä muistan, että se luetaan. 4. Mooseksen 12.3 sanoo Mooseksesta tällä tavalla. Mooses oli kuitenkin hyvin nöyrä ihminen, nöyrempi kuin kukaan muu ihminen maan päällä. Vanhassa saksalaisessa käännöksessä tämä käännetään sillä tavalla. Mooses oli sangen nöyrä mies, kiusatumpi kuin kukaan ihminen maan päällä. Kiusatumpi. Tämä sana juuri, mistä tässä on kysymys. Tämä sitten nousee sinne köyhän pelastuksen kelpaan, samasta sanajuurista nousee merkitys olla kiusattu. Ja sitten se kolmas merkitys, se tuli tästä Raamatun kohdasta. Se tarkoittaa nöyrää. Nöyrä ei tarkoita nöyristelijää. Ei sinne päinkään. Nöyrä tarkoittaa yksinkertaisesti häntä, joka tunnustaa totuuden. Joka näkee totuuden itsessään ja tunnustaa sen. Minä olen pelastuksen kelpaamaton. Minä olen kiusattu. Minä tarvitsen pelastajaa. Hän on Jumalan silmissä nöyrä. Tällaisesta asiasta nyt puhutaan. Nyt kun Jeesus otti itse, etsi tämän paikan ja piti tästä saarnan. Hän ilmaisee sen oman julistuksensa ja tehtävänsä tavallinen perusprinsiipin, perusperiaatteen, miksi hän on tullut. Ja tämän kun tajuaa, se on ikään kuin semmoinen tausta ääni sille kaikille muulle, mitä hän puhuu. Tosin minä olen pyytänyt teidän kiinnittää huomiota, että sekin katsokaa, kenelle Jeesus puhuu. Se merkitsee, hän puhuu erillä tavalla
kansalle, hän puhuu erillä tavalla näille opetuslapsille, hän puhuu erillä tavalla näille fariseuksille ja kirjanoppineille ja Pilatukselle ja Kaifalle hän puhuu ja on puhumatta. Ne on erillä tavalla puhuttuja, mutta se perussäve, mikä siellä on. Ja nämä kuvaavat sitä, mikä hänessä on, mikä hänellä on. Sitten siellä puhutaan särjetystä hengestä. Psalmi 147.3. Oliko se sulla valoksi mulla? No niin, mennä sitten tänne. Psalmi 147.3. Se on aika lopussa. Siellä puhutaan tämmöisestä, tai nyt anteeksi, minä teen näitä mutkia. Mutta jotta pysyy sitten niin kuin ainakin asiassa, vaikka ette muuten mukana. Siinä Jesaja 61.3 puhuu tällaisesta asiasta, joka on hyvä tietää nykyyhteiskunnassa, varsinkin hengellisten opettajien ja vaikuttajien. Täällä sanotaan se kolmas jae, siis 61.3. Hän on lähtenyt antamaan Sionin sureville kyydelten sijaan öljyä, hiuksille tuhkan sijaan juhlapäihden, murheisen hengen sijaan ylistyksen viitan. Ja tämä murheinen henki siis tarkoitti masentunutta tai sammunutta henkeä. Ja siis masentunutta tai sammunutta henkeä. Mä vielä pyydän niin kauniisti kuin minä voin teiltä. Älkää ikinä tuomitko masentuneita ja väsyneitä ihmisiä. Ne ovat sen takia masentuneita ja väsyneitä, että niiltä on loppunut voimat. Ne ei ole sen takia, että perkele olisi niihin mennyt. Raamattu ei ole minkäänlaista niin kuin kuvaa tähän. Päinvastoin olen lukenut näitä kohtia hebrean kielestä, että siellä puhutaan paljon siitä, että masentunutta henkeä hän lohduttaa, masentunutta hän haluaa lohduttaa, masentunut hän haluaa niin kuin pukea ylistyksen vaipalavan viidan, miten se menee se kohta. Ja se Herralle kelpaava uhri on masentunut ja säkynyt mieli, sanotaan alkeessa. Herralle kelpaava uhri, se kun sanot itsesi hänelle, on sinun voimantunut. Väsymyksessä. Siitä semmoisessa puhutaan. Ja nyt tämä kaikki tämä sanasto ja tämä maailma, joka näistä sanoista tulee, niin tämä ympäröi Jeesuksen niin kuin sen opetuksen ytimen. Hän itse viittaa itsessään näihin kohtiin, jolloin meidän pitää ymmärtää sitä kautta, että hänen se perustulonsa on lohduttaminen. Nostaminen, rikottut, särjetyt, poljetut, hukatut, synniset, he tarvitsevat lohduttajan. Jeesus on tullut lohduttamaan. Tämä heijastuu siinä kaikessa jutussa. No, jätetään tuosta psalmi nyt tuosta väliin, koska tässä tulee niin paljon muuta asiaa. Sen vielä tähän loppuun, tästä vielä yksi asia sitten lisäksi, eri asia. Loppujen lopuksi, summa summarum, kaikesta siitä, mitä Jeesus opettaa ja mitä hän puhuu, mitä hän tekee, ei ole se, että kaiken sen ymmärtää ja kaiken sen tietää ja kaiken sen osaisi toistaa, vaan ydin asia on se, että on osallinen, on osallisuudessa häneen. Se osallisuus on kaikkein tärkeintä. Olla osallinen tähän vapahtajaan. Eikä se, että te osasitte kaiken vaikka sen, minkä minä osaan. No sen tämän 40 vuotta tehnyt työtä, että asiatte eteen. Ei tämä auta, vaan se, että minä olen osallinen
Joskus olin vankilatyön konferenssissa Venäjällä, jossa oli hengellisiä vankilatyön tekijöitä, siis vankila-evankelistoja, ja se oli suurin osa, se oli valtaosa venäläisiä entisiä vankeja, jotka on sen työn tuloksena, mitä siellä on pitkään tehty 90-luvun alusta, niin tulleet uskoon ja laajalle ympäri Venäjän. Sitten me kokoonnuimme Pietarin lähelle, niitä oli paljon siellä näitä vankila-evankelistoja. Sitten siellä oli paljon kutsuvieraita, oli Suomesta oli Loikkasen Kerttu ja Nina Åström ja minä. Muista, Amerikasta oli monta tyyppiä, Englannista oli monta tyyppiä. Ja sitten tuota, Unkaristakin oli yksi pappi, joka jäi mulle erityisesti mieleen. Ja joka ikinen aamu aloitettiin ne kokoukset ylistyksellä, joka nyt teille ei ole mitenkään epänormaalia. Kyllä tämmöisessä luterilaisessa kontekstissa painiskelle, niin ei se ole ihan niin kuin se lähtökohta. Sillä meillä mennään niin maassa maaten myöten ja anotaan syntä ja anteeksi arvoa. Ei se nyt kun lähtee heti näin. On niin kuin karkeasti. Ja siellä joka ikinen aamu se konferenssi alkoi ylistykselle. Petri olisi ollut kotonaan siellä. Jos Petri olisi sikäläkin mennyt älyttömän hyvä pietarilainen tämmöinen ylistysryhmä, lauluvat ihan mielettömän nätisti. Ja se, mikä minun teki vaikutuksen, liikkuu kauniisti. Siis sitä voi liikkua, rumaasti sitä voi liikkua kauniisti. Ja tuota, mutta minua otti päähän se, kun ne aina ylisti. Ja siis, se tämä on kauan aina, kun tein eluntalaisuus, mutta takaisin ikään kuin. Mutta minä tajusin, että minun on pakko mennä, koska minun poissaoloni huomataan paremmin kuin läsnäolo. Joten minä menin ulkokultaisista syistä, että minä olen läsnä ja minua ei huomata olevan poissa. Muistan, kun ne sitten ne tanssi ja ne lauloi ja ne ylisti ja äijä 95% koko porukasta. Meitä oli paljon. Mä muistan yhden aamun, sitten taas ne siinä lauloi ja taas ne ylisti ja taas ne oli kädet ylhäällä ja taas ne äijät tanssi. Äijät nimenomaan sanan mukaisesti. Äijät tanssi. Mä olin siinä seinän vierellä ja mä olin tällä kädet puuskassa kuinkas muutenkaan ja arvostelin päässä oikein rajusti. Tietysti en näyttänyt, koska on uskovainen, niin minä tosiaan vaan näyttämättä, niin mä asoin. Sitten mä kattelin ja muotti niin päästä. Sitten mä katsoin tällä tavalla, niin kuin seinän, mä olin siis seinän vieressä. Ja sitten mä katsoin näin taakse, niin unkarilainen pappi, luterilainen pappi oli siinä kasvata. Löytyy henge heimolainen. Ja sitten me nyökättiin näin tällä tavalla niin kuin toisiaan. Tällä tavalla näin. Ja sitten meitä oli kaksi. Ja me siinä oltiin tällä tavalla molemmat niin kuin näin. Ja sitten mä ajattelin päässä just ajatuksia, että tämä unkarilainen pappi ja minä varmasti tiedetään kahdestaan enemmän kuin nuo kaikki yhdessä. Kaikista teoriasta, raamatusta ja kirkkohistoriasta ja dogmatiikasta ja eksegetiikasta ja tämmöistä kaikista. Ja sitten mä olin. Sitten tämä Kerttu Loikkanen, lääkäri, utsio, tähän olisi Suomen korkein poppa, missä sanoi hänen miehensä. Utsio vielä lääkäri, eli siis lippänä siellä maantieteellisestä korkeammalla. Kerttu tuli minun selän taakse. Mä muistan, kun mä olin, ja Kerttu tuli häiritse minun mielen rauhani. Hän sanoi, katso Ilkka, tuossa mutta. Katso Ilkka, kuinka kauniisti he kiittää ja ylistää Jumalaa. He eivät ole saanut 70 vuoteen tehdä tätä. Katso, kuinka vapaasti ja kauniisti he tekee sen. Ja kaikki, mitä mä olin sitä ennen katsonut, niin alkoi näyttää rumalta. Ja mun piti alkaa katsoa uusin silmin sitä koko juttua. Ja mä tajusin, että ihan siinä minun edessä semmoisen vanha pieni joku asema, että semmoinen niin kuin semmoinen oikein tumma, tiedätkö? Oikein tumma mies. Se oli jostakin second handista
käynyt hakemassa puvuun, sen näki heti, että tuolla oli sieltä haettu, kun oli puvustettu, ennen kuin ne tulee sinne, niin puku ei ollut aivan räätälin kautta tullut päälle. Ja hän sitä tanssi tällä tavalla kauniisti näin. Se vanha mies, siis vanha mies. Minä menin sen miehen taakse. Ja en mä näin nostanut käsiä. Niin paljon kuin ne pystyy minulla nousemaan. Sitten mä, kyllä nyt osaan huolan tanssia. Israelisesta tanssista. Sitten mä menin sen kanssa. Ja mä tajusin. Vaikka minä tietän enemmän kuin tuo mies. Tuolla miehellä on enemmän kuin minulla. Hän on osallinen kaikkeen siihen, mistä minä opetan. Hän on osallinen Jeesukseen, Kristukseen. Hän oli onnellinen, kun häntä katsoi. Ja kaiken siis tämän opetuksen jälkeen, mitä tässä näin, niin se osallisuus tähän Herraan, Pyhän Henkeen, seurakuntaan, ne ovat enemmän kuin osata tämä kaikki. Ja se on sen Jeesuksen opetuksenkin ydin. Kaikki ne vertaukset, joita mä kaikkein mieluummin ehkä opettaisin, niin ne vertausten niin se ydin sanoma toistuu monta kertaa siellä, että ihminen on köyhä ilman osallisuutta. Ihminen on köyhä, ellei hän kuulu siihen Jumalan väkeen. Vaikka hän saisi, hänen pellonsa kasvasi kuinka ja hän saisi kuinka moninkertaisen sadon ja kuinka hän voisi kaataa omat varastonsa ja rakentaa isommat tilalle ja täyttää ne sillä valtavalla sadolla, niin kuin Jeesus tästä rikkaasta meistä opettaa, niin joka ikinen kuulija tajusi heti ensimmäisestä lauseesta, että tuo mies on köyhä. Miksi hänellä ei ole ketään, kenen kanssa jakaisi sen? Koska heidän rikkaus on sitä, että minä kuulun ja jaan. Taivasten valtakunnan rikkaus on osallisuutta taivasten valtakuntaa ja jakaa niitä lahjoja, aarteita. Se on taivasten valtakunnan laki. Ja nyt kaikki nämä Jeesuksen opetukset toistaa tätä samaa asiaa. Ja tässä kanssa päädytään loppujen Jeesuksen opetuksen jälkeen siihen hänen viimeisen opetuksen. Osallisuus on se tärkeä. Että minä sydämessäni saan sanoa minun Herrani, minun pelastajani, minun armahtajani ja minä tunnen hänet. Ja tämä niin tulee sitten. Mutta kaikki tämä jauhetaan, että pannaan sinne myllyyn ja katsotaan, mitä se sitten lopuksi kislautuu ja mikä tippa sillä tulee viimeisenä sitten niin kultaisimpana käteen, niin se on se osallisuus Kristukseen. Ja tämä on se opetusten juttu. Sitten viimeisenä otan ikään kuin vain loppuun, että tämä aikapuoli ei nyt käytetty aika, vaan tämä meidän opetussarjan aikana, se täytyy tietyllä tavalla on se, että se aika, mihin Jeesus syntyi, missä hän eli, mistä me ollaan puhuttu, se on ollut hänen elämänsä alussa ja se on hänen elämänsä lopussa, on ollut ääretön julmuus läsnä. Se on siellä, siis ääretön julmuus on ollut läsnä koko ajan siinä maailmassa, missä hän oli. Matteus 2, 13-18. Kun tietäjät olivat lähteneet, Herran enkeli ilmestyi unessa Joosefille ja sanoi, nouse, ota mukaasi lapsi, hänen äitinsä ja pakene Egyptiin. Pysy siellä, kunnes minä sinulle toisin ilmoitan, sillä Herodes aikoo etsiä lasta surmatakseen hänet. Herättyään Joosef otti lapsen ja hänen äitinsä ja lähti yötä myöten Egyptiin. Hän viipyi siellä Herodeksen kuolemaan asti,
Näin toteutui se, minkä Herra oli puhunut profeetan kautta, joka sanoo, Egyptistä minä kutsuin poikani. Kun Herodes huomasi, että tietäjät olivat pettäneet hänet, hän raivostui ja käski tappaa Betlehemistä ja koko sen ympäristöstä kaikki 2-vuotiaat ja sitä nuoremmat poikalapset sen ajankohdan perusteella, jonka hän oli tietäjiltä tarkoin tiedustellut. Silloin toteutui profeetta Jeremian kautta puhuttu sana, huuto kuuluu Raamasta, itku ja kova valitus, Raakel itkee lapsiaan, eikä lohdutuksesta huoli, sillä heitä ei enää ole. Siis otan vain niin kuin tämän anekdootin, tämän toteamuksen, tämän julkuuden läsnäolon. Herodes, tältä luntaan teille. Herodes oli rodultaan arabi, jolla oli tämmöinen idumealainen isä. Tämä on tärkeä tietää, kaikki oikein, että raamattua kaivaa oikein tikulla. Tämä on tärkeä. Uskonnoltaan Herodes oli juutalainen. Hyrkannus juutalainen, joka hän oli tullut sen takia, että kun hänen isänsä, tai siinä idumialaiset, joita hänen isänsä oli, niin ne oli niin kuin pakotettu kuoleman uhalla kääntymään juutalaisiksi, eli siis tämmöistä pakkokäännytystä. Sitä oli jo siis ennen Jeesustakin. Se on erittäin. Kulttuuriltaan hän oli kreikkalainen, yritti muuttaa Jerusalemia kreikkalaiseksi kaupungiksi. Herodes muuten, me saamme kiittää monesta asiasta Herodesta, esimerkiksi siitä, että sillä on aivan oikeita niin rakennuksia ja rakennuksen jäänteitä, raunioita olemassa. Ja Herodes muuten rakensi siis tämän toisen temppelin, jotkut sanoivat tämän kolmanneksi temppeliksi, jotkut vain niin uudistuksen, niin Herodes teki sitten sen mahtitemppelin, mikä se oli Jeesuksen aikana. Se ei ollut edes valmis Jeesuksen aikana vielä, mutta siitä tuli se mahtitemppeli. Se temppelin alue pelkästään, niin siihen mahtui 21 jalkapallokenttää Herodeksen aikaisen temppelin. Se oli valtava. Se oli kova rakentamaan sitä kreikkalaisesta. Poliittisesti hän oli roomalainen. Herodes oli nerokas ja julma. Hän tapatti 2 poikaansa, vaimonsa hän tapasi. Tapatti. Joku vaimosta sekoisi sen takia. Ja tämän takia mä oikeastaan luen hänen luonteestaan jotain. Herodes, kun vanheni, hän tiesi, että kukaan ei tule itkemään hänen takiansa. Hän oli niin julma, että hän tiesi, että kukaan ei sure häntä, vaan kaikki iloitsevat, kun Herodes kuolee. Niin Herodes päätti että kun hän kuolee, niin ihmiset itkee. Se kuolema, hän tiesi, että se on nyt tulossa, ne oli ne viimeiset päivät menossa. Ja silloin Herodes vangitsi 1000 arvohenkilöitä ympäri maata Israelia. Sulki heidät Jerikon stadionille ja hän oli kantanut sotilaille käsky. Tulee kuoleman viesti siitä, että Herodes on kuollut. Niin kaikki nämä arvohenkilöt tapetaan, jotta koko maassa suurtaisiin Herodeksen kuolemaa. Tätäkin oli mies. Hän vielä halusi taata, että maassa surraa hänen kuolemansa. Tapetaan kaikki maan arvohenkilöt. Ja sotilaat muuten ei tapaa niitä sitten. Ne suljettiin sinne Jerikon stadionille. Heillä oli valmiit tappamaan, mutta kun tuli tiedon Herodeksen kuolemasta, niin sieltä sitten joku pääkommas. Stop. Mutta Herodes yritti tehdä. Nyt en vaan tätä, että se maailma, kun me puhuttiin sitten jo juutalaisten silmin, niin se kokonaismaailma vielä oli siinä, se oli äärettömän julma. Se tapahtui julmuuksia hirvittävästi. Jo Rooma oli julma hallitsija. Se oli myös hyvä hallitsija. Siellä oli oikeus, roomalainen oikeus. Ne oli huippuhyviä rakentajia. Siellä on rakennukset vieläkin. Voidaan käydä katsomassa Aatelkanta, Kaari, Silta ja muita rakennuksia. No vieläkin pätee. On huikeeta. Mutta ne Herodes ja monet roomalaiset, ne on äärettömän julmia. Ja sitten Jeesuksen viimeiset päivät kohtas uudelleen tämän julmuuden. Hänen tuomionsa ja hänen teloitustapansa on puhtaasti roomalainen, koska juutalaiset eivät saaneet panna kuolemaan tuomiota täytäntöön. Ja ne oli pakko se saada roomalaisilta. Ja roomalaiset ei taas laittaneet juutalaiset kuolemaan tuomiota täytäntöön.
Juutalaisten kuolemantuomio olisi ollut kivittäminen. Mutta Roomassa se oli ristiinnaulitseminen. Yhtenä päivänä roomalainen keisari saattoi yli 300 vastustajansa naulita ristille, niin että Jerusalemista aina Betlehemin saakka oli pelkkää ristillä roikkuvia ihmisiä. Ja ne naulittiin sillä tavalla ristille, kun tässä kuljetaan, tässä on se tie, missä kulkee. No tässä tie vieressä. Ne oli suurin piirtein tällä korkealla. Ei ne tuolla ylhäällä ollut. Ne oli tässä. Ja se Golgatan ohi meni tie, kun se tuli sieltä kaupungista ulos. Ja se oli tässä sen takia, että kun nämä ohikulkijat menisivät, niin ne näkisivät, miten Rooman vastustajalle käy. Se oli pelko. B. Saivat mennä niin, että ohikulkija halutessaan saattoi käydä pilkkaamassa sitä ristinnaulittua ja lyömässä kasvoja. Parhaat elivät 3 vuorokautta siinä ja tukehtumalla kuolivat. Eikä tämän enempää mene siihen, että löytyy niihin juttuja. Tämä vaan sen takia, julmuus, ääretön julmuus oli läsnä siinä maailmassa, missä Jeesus toimi. Ja kuitenkin sisäisesti Jeesuksen kutsu oli lohduttaja, pelastaja, armahtaja. Vain siitä käsin avautuu Jeesuksen persoona, hänen opetuksensa, hänen tekonsa, te ymmärtäneet oikein. Ja vain tästä käsin, minun mielestäni, voidaan tänäkin päivänä julistaa Jeesusta. Jos me otamme Jeesuksen ja teemme jotain muuta hänestä, siirrämme hänet siltä jalustalta pois, minkä hän itse rakensi. Miltä käsin hän toimii. Ja nyt ainoa vaihtoehto meidän jatkaa tätä evankeliumin julistusta on julistaa se armahtajan, lohduttajan, pelastajan, itsensä uhranneen pelastajan kautta. Ja uskon niin kuin erät viisaat opettajat sanovat, se on tultava sitä vanhan testamentista ajasta uusi testamentin aikaan, jota ohjaa rakkaus, armo ja anteeksi. Se on uusi testamentin ajan ydin. Ja se ydin on Jeesus Kristus. Elämme rukoukseen. Herramme ja vapahtajamme Jeesus Kristus. Kiitos sinulle siitä, että saamme kuulla sinua. Anna myös meille ymmärrys sinulle. Ja anna meille usko tunnustaa sinulta seuraava sinua. Herra, anna meille myös nähdä tämän ajan keskellä, että meidän ajassa me on kaikki se, mitä oli sinun ajassa. Sen takia anna meille oppia sieltä. Se hyvä ja tuoda tänne. Ja kiitos Jeesus Kristus siitä, että sinä olet pelastaja. Sinä olet armahtaja. Sinä olet lohduttaja. Niin kuin sinä itse sanot. Nimessäsi aamen.